Moikka! Tänään käydään läpi eri sormien vaivoja sekä sormien kuntoutusta. Apuna meillä on tässä nämä TheraBandin HandX-trainerit, jota saa Fysiolainilta. Video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Fysiolain Oyn kanssa. Mä oon Anton Hellström ja kuntoutukset toteutuu tänään täällä Flexus Fysiohagen toimipisteellä. Lähdetään katsomaan, miten nämä saa aikaiseksi. Sormien harjoittelua käydetään usein kuntoutuksessa esimerkiksi ranteen ja sormiin kohdistuvien vammojen jälkeen. Muun muassa kiipeilyssä erilaiset sormien nivelside- ja jännevammat, joita kutsutaan myös pulleivammoiksi, voi hyötyä erittäin paljon näiden välineiden käytöstä osana kuntoutusta. Muita yleisiä kädennelujen vaivoja ovat muun muassa sormien nivelrikko, peukalon jänteen vaivat sekä nivelreuma. Ok! Lähdetään seuraavaksi tutustumaan tarkemmin, miten näitä HandX-trainereita voi käyttää hyödyksi osana kuntoutusta. Let's go! HandX-trainereita löytyy 4 eri vaihtoehtoa. Punainen, vihreä, sininen ja musta. Punainen on näistä kaikista kevyin ja musta tarjoaa jo vastusta myös kovakuntoisillekin urheilijoille. Välineellä voidaan harjoitella sormien koukistusta yksinkertaisesti puristamalla sormia nyrkkiin HandX-trainer kädessä. Puolestaan sormien ojennussuuntaa voimme harjoittaa yksinkertaisesti levittämällä HandX-traineria kädessä. Isometristä lihastyötä vaativat harjoitteet onnistuvat HandX-trainerilla myös todella helposti. Näitä ovat muun muassa videolla näkyvä yhden sormen isometrinen koukistus sekä yhden sormen isometrinen ojennus. Sormien loitannus sekä lähennyssuunnan harjoittaminen onnistuu hyvin asettamalla HandX-trainer 2 sormen väliin. Tästä asennosta voit lähteä joko loitontamaan tai lähentämään sormia oman tavoitteesi mukaisesti. Peukalon kaikkia liikesuuntia, lähennystä, loitonnusta, ojennusta sekä koukistusta voit harjoitella videolla näkyvällä tavalla. Toiminnallisempia otteita, kuten pinsetti tai avainotteiden harjoittaminen, onnistuu myös HandX-trainerilla mainiosti. Harjoitteet on helppo vaikeuttaa tai helpottaa säätelemällä välineen vastusta tai taittamalla sen kaksin kerroin käteen.